Eli joo, mä en ole taaskaan hetkeä tehnyt videoa, vaikka mä sanoin, että mä laitan taas viikoittain tekee videoa. Nyt mä huomasin, että mulla alkoi raha tulla vähenee, niin mulla on pakko tehtävä yksi video. Mut joo, eli me saadaan vaan käyttää tavaroita, että me saadaan kalastamisella. Eli vaikka saatais kultainen skaari kalastamisella tai vaikka passi, niin me pitää käyttää sitä ihan samaa, mitä sieltä tulee. Mut joo, mennään. Mennään. Au! Nyt! Rasitus tyyppi, se tulee! Oppa! Ah! Tulee, tulee! Mikä tää? Tää on Paavo Pesosien talo. No siinä on meillä onkin, eli nyt meidän pitää vaan kalastella talo. 2000 years. Mietin, että mun pitää haksaa jo. Ui saakeli! Mä olen rakennut! Mitä sä ajat? Me ei voi sutaro. Tos on tyyppi. Ei sieltä ei tullu. Snipes vaan! Meno, tuu tähän, tuu tähän. Me ei osu. Ei se sieltä tulee RPG! Sieltä tulee RPG! Tulee musta, musta, musta. Ei! Mä tuut mukaan nyt. Ei! Ota mun korttia, koita lähteä jotenkin. Mitä vittua, Valle? Mä olin keittiössä ja mä tuun takas, niin mä näen tänne. Vittu. Valle, kun mulla on tää kala kädessä. Tää kala on varmaan silleen, hei, sä älä syö minua ja sit mä vaan syön se. No on ihme traihan. Mitä? No uskopasin sen toisen snipulla. Tyyppejä, tuossa tyyppejä. Mä sais kari. Vitsi, se on lobby, lähetään puskee. Mä sain yhä. Tänne, kato kuin nopee mä lyön tätä. What the? Mitä? Mitä? Mitä tää menee? Tää menee keuliin. Oh, no niin. Tää vene tää sukkuu. Sillä on flopperi se. Fuck you bitch, shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up. Oot sä vesi veneenpä? Onko niin yks kotta räpätty kerralla? Ei helvetti, tää on hyvä. Mitä tuu? Onko luovutetaanks paskataan? Kato! Kato! Lähetään puskeen. Joo, yks mä knokkasin. Pistuta pois. Varoittaa sun kräppiä. Joo, nää oli yli hyvin. Lopi yks. Joo, ei! Joo, meitsi kuollu. Sain hän. Kuole! Turhaa koita pyydä karkkaa. Fuck you, bitch! Sä oot taas yhä. Oh my god, mä oon puussa jumissa. Mä oon vittu bambussa kiinni. Mä oon tappanut. Mä oon kierrätä. Tässä puun takana. Oh my god. Ei vittu mä kuolin. Oh my god. Niin lopin. Ei! Kolmanneksi. Mä luulin liki tänne.